Asento! Jaos suorittaa taisteluharjoituksen. Lepo. Tehdään sitten harjoitus tosta vaan. Tää on niin väärin. Jokainen ryhmä saa kevytkonekiväärin. Alokas laitella. Herra yliluutantti. Kannatte ryhmän 1 kevytkonekivääri. Ryhmän 1 kevytkonekivääri, herra yliluutantti. Lepo. Sä oot vieläkin savolaisen tähtäimessä. Kevytkonekivääri, se on kevyt. Ai niin. Sähän oot Tuflo Toni Halme. Exitoon. Asento! Vihollinen 8 kilometrin päässä käteni osoittamassa suunnassa. Etenemme juoksumarssia. Lähtöön 10 minuuttia. Onnea vaan. Miten kävi? Ei tässä mitään. Oot sä varma? Perkele. Tässä nilkka meni. Mä oon joutunut olemaan aika ankara sua kohtaan. No, hengissähän tässä vielä ollaan. Ainakin toistaiseksi. Onneksi sä oot noin kovakuntoinen jätkä. On ollut pakko pitää tiukkaa linjaa sun kanssa, ettei kukaan olla ihmettele. No jos välillä voisit höykyttää vähän kevyemminkin. Pidetään mielessä. Herra yliluutnantti, päällikkö haluaa puhua kanssanne. Alkos laitella jatkaa etenemistä käskyn mukaan. Ja alkos Kettunen hakekaa minulle apua. Mitä kävi? Savolainen loukkasi jalkansa.